mihin tämä Green Deal-projekti perustuu, niin se on seuraavan Europarlamentin tärkein tehtävä. Hyvä. Mitä muuta, miten EUn tulisi uudistua, koska on paljon erilaisia kysymyksiä siitä kansalaisilla, että ollaan tyytymättömyyttä Eurooppaan. Millä tavalla lähtisitte uudistamaan? Mikä on semmoinen juttu, mitä haluaisitte muuttaa Euroopan unionissa tai sen rakenteissa? Tällä hetkellä tärkein ei ole itse EUn uudistus. Tällä hetkellä oikeastaan se, mikä tuottaa eniten tyytymättömyyttä, on täydellinen piittaamattomuus, mitä EU:ssa tapahtuu. Ihmisille ei informoida, mitä siellä tapahtuu. Ja loppujen lopuksi niin tämmöisellä Europarlamentin jäsenellä on jopa enemmän valtaa kuin esimerkiksi suomalaisella ministerillä. Mutta mitä hän siellä tekee sitten, kukaan kirjoittaa eikä kerro. Kiitoksia. No toi on ihan totta, mutta kyllä mä haluaisin uudistaakin jotain rakenteita. Esimerkiksi parlamentin valtaa voisi mun mielestä edelleen nostaa suhteessa komissioon, ja sitten maataloustukijärjestelmän mä laittaisin remonttiin ehdottomasti. Etenkin niin kuin ympäristötuet pitäisi uudistaa, koska tällä hetkellä ne ei ole, vaikka ne ovat aika suuria summiltaan, niin ei ole johtanut siihen, että ravinnepäästöt olisi vähentynyt. Eli ainakin tämä maataloustukijärjestelmä ja sitten parlamentin vallan kasvattaminen. Mikäs on RKP:n vastaus tai ajatus tästä maataloustukijärjestelmästä? Mä oon itse maanviljelijä. Ja en ole koskaan saanut pennikään tukea. Mutta mä oon joskus ajatellut, että jos maanviljelijä, että minkä ihmeen takia meidän pitää aina pyöriä tuen varassa. Jos maanviljelijä saisi olla niin kuin yrittäjä, toimia niin kuin yrittäjä. Tietenkin hänen ei saa liata eikä muuta, mutta muuten tehdä mitä tavaraa hän itse haluaa siellä pellollaan, niin kauan kuin se ei ole esimerkiksi geenimanipuloituja ja muuta. Niin hän pärjäsi myöskin ainakin Euroopan mantereella hyvin. Tietenkin on sitten ilmasto-olosuhteet kuin Suomessa, niin kyllä se ei ehkä kannata, mutta pitää pystyä elämään sillä, että tuottaa ruokaa myös kotimaassa. Eli tuleeko tuet poistaa? Ne voisi poistaa niiltä alueilta, jossa maanviljely on kilpailukykyinen, siis löytää markkinoita ja on elinvoimainen. Tietenkään niin se on aika vaikea Suomessa tuottaa kannattavasti esimerkiksi mitään maataloustuotteita. Onko Johanna samaa mieltä? No mä puhuin jo äsken vähän noista maatalouden vientituista, että mun mielestä ne pitäisi ainakin poistaa siltä osin, että niillä estetään kehitysmaiden oman ruokatuotannon kehittymistä, kun ylijäämiä dumpataan ylisuurin vientituin kehitysmaihin ja he eivät saa sitten omaa tuotantoaan siellä myyntiin, kun nämä halvat tuotteet tulee markkinoille. Se on sellainen asia, mikä pitäisi ehdottomasti muuttaa. Joo, tässä mulla aloitti yksi kehitysmaaprojekti, missä mä olin itse pienellä mukana. Me keksittiin uusi keinokastelusysteemi. Mä kerron myöhemmin, mikä se on, jos joku on kiinnostunut. Mutta joka tapauksessa niin keskelle Saharaa pystyttiin istuttaa 1 miljoona hedelmää. Tämä oli hirveän hieno. Ihmiset sai töitä, ihmiset sai hedelmiä. Nyt on vaan se juttu, että useimmat hedelmät ovat jonkun, minkä maailmanjärjestön kontrollissa. Niitä on eri tämmöisiä kvootteja, kuka saa viedä kuinka paljon minne. Niin näillä oli hirveä kasa hyviä hedelmiä ja hyvälaatuisia hedelmiä. Niitä ei pystynyt myymään minnekään. Eli kun mä viittaan edelliseen puhumaan.